Tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa Ossin Leffa-arkisto-kanavalle jälleen kerran ja tervetuloa tänne vaatehuoneen leffanurkkaukseen. Nythän on tullut taas jälleen kerran tällä kanavalla aika listailla meikäläisen suosikki elokuvia. Ja mä päädyin tällä kertaa, että mä haluan tehdä top 100 Ossin suosikki elokuvat listan ja ajattelin, että kun piti tehdä näitä top 10 videoita tässä enemmän tänä vuonna, niin mä ajattelin aloittaa tämän sitten oikein ryminällä tässä vuoden aluksi heti. Eli mä tosiaan tuun 10 eri jaksossa listaamaan mun top 100 suosikkielokuvat. Mä oon aikaisemminkin täällä kanavalla listaillut mun suosikkielokuvia. Mulla oli liveissä ainakin toi top 160 elokuvat, mutta tällä kertaa mä halusin tehdä ihan niin kuin tasanumeron, eli 100. Mä aina yleensä tykkään tehdä uuden toplistan, kun se on jollain tavalla perusteltua. Ja mulla on oikeastaan kaksi syytä sille, minkä takia mä halusin tehdä tämän top 100 elokuvat listauksen. Ja ensimmäinen syy on se, että mulla on muuttunut oikeasti niin kuin monen elokuvan osalla mielipide tässä parin vuoden aikana. Yhtäkkiä on tullutkin semmoisia fiiliksiä, että no ei toi leffa kyllä nyt ihan näin hyvä on. Ja sitten semmoisia kans fiiliksi, että no, tää leffa ei ole mun mielestä kyllä enää parempi kuin esimerkiksi tää leffa. Ja toinen syy on se, että viimeksi kun mä tein sen top 160 elokuvat listan, niin mä en oikein tehnyt sitä silleen niin kuin rankalla kädellä. Ja mä selitän, mitä mä tarkoitan sillä. Eli mä otin sinne aika paljon semmosia elokuvia sille listalle, mitkä mä vaan ajattelin, että niin kun mä haluan, että ne on siellä, vaikka ne ei olisi niin hyviä. Hyvänä esimerkkinä vaikka, että aina kun mä rupean tekemään tämmöisiä top-listoja niin kun omista kaikkien aikojen suosikkielokuvista, niin mä jollain tasolla aina mietin, että siellä pitää olla Godzilla-leffa, koska mä tykkään Godzilla-elokuvista, mutta mun täytyy sanoa, että nyt kun mä tein tämän listan ihan silleen niin kun, niin kun kovalla kädellä, niin tälle listalle ei päätynyt yhtään Godzilla-elokuvaa, että semmoinen spoileri tänne. Vähän tämän tyylistä mä oon kyllä harjoittanut aina, että mä mietin aina jonkun semmoisen suosikkigenren tai muuta vastaavaa, ja sitten mä oon silleen, että hei, tossa listalla pitää olla niin kuin edustus niin kuin tästä genrestä, että mun on pakko ottaa tästä genrestä joku. Mutta tällä kertaa mä en tehnyt niin, eli mä käytännössä vietin viikon sillä tavalla, että mä kävin mun leffakokoelman läpi ja listasin käytännössä kaikki elokuvat vihkoon, mille mä antaisin 9 tai 10 arvosanaksi, niin kuin 1-10 arvoasteikolla. Mä päädyin johonkin 108 elokuvaan, eli mulla oli joku 108 elokuvaa sitten siinä listalla. Sitten mun piti karsia 8 niistä. Ja sitten kun mä olin ne 8 ylimääräistä leffaa karsinut pois, niin sitten mä rupesin vaan listaamaan noita leffoja. Ja helpottaakseni tätä listausta, niin mä käytin 9 ja 10 lisäksi 11 arvosanaa, joka oli 9,5. Eli mähän en yleensä puolikkaita pisteitä anna elokuville, mutta mä tein tän nyt sen listauksen niin kuin helpottamisen takia. Moni teistä katsojista saattaa ehkä muistaakin jopa meikäläisen noita vanhoja listauksia, joten unohtakaa ne ihan kokonaan. Kommentteihin on turha yhtään kirjoittaa mitään, että tää leffa oli viimeksi tän leffan edellä tai tää leffa oli viimeksi näin korkealla listalla ja nyt se on vasta täällä. Ja niin kuin mä sanoin, mulla on mielipiteet muuttunut hyvin paljon monien elokuvien osalta tässä ihan viimeisen muutaman vuoden aikana jo. Mut hei, lähdetään tälleen niin kuin pidemmittä puheitta ton listan kimppuun. Mä en tuu erikseen nyt ottaa mitään leffoja tähän niin kuin esille displaylle, koska mä teen tän normi Ossin top 10 niin kuin tyylin, eli mä laitan elokuvasta jonkun julistekuvan tohon noin ja mä en rupea nyt vuosilukuja mainitse, että se erikseen mä laitan ne sitten tekstimuodossa tohon johonkin sitten näkyville. No ellei sillä vuosiluvulla nyt olisi jotain niin kuin konkreettista merkitystä sitten. Listan sijalla 100. Sieltä meiltä löytyy tämmönen oma henkilökohtainen guilty pleasure, mikä ei varmastikaan monenkaan listalta löytyisi. Ja meikäläinenhän puhuu elokuvasta nimeltä Mortal Kombat. Kyllä, eli Mortal Kombat videopeleihin tai niiden maailmaan perustuva elokuva.
Ja mun täytyy sanoa tästä leffasta se, että tää on kyllä parhaita niin kun videopeleihin perustuvia elokuvia, mitä mä olen nähnyt. Mä näin tän silloin ehkä joku pari vuotta sen jälkeen, kun tää leffa oli tullut ulos. Niin siis kyllä tää jätti semmoisen lähtemättömän vaikutuksen, että tässä on semmoista omanlaista nostalgia-fiilistä kyllä tässä leffassa. Ja se on yksi syy, miksi se on tällä listalla. Mä annoin tälle noita mun leffoja läpikäydessä, niin mä annoin tälle niin kuin solid 9 arvosanaksi. En mä voi nyt tälle antaa niin kuin sen vähempää, koska mä oon aina nauttinut tästä leffasta. Tää on semmoista aivot narikkaan juttua tässä, niin kuin oikeasti äijät hakkaa toisiaan. Ja no, se oli silloin siistiä, se on tänä päivänäkin siistiä. Ehkä mä tykkään vähän erilaisista martial arts-elokuvista kylläkin. Niin kuin tälleen nykypäivänä, mutta niin kuitenkin tämä pääsi tälle listalle, ja mä olin vähän ihmettelinkin sitä, että tämä pääsi tälle listalle. Ja täytyy sanoa, että mun mielestä on ihan oikeutetulla sijalla tällä listalla, että se on just se viimeisenä, eli 100 sijalla. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämän elokuvan jatko-osa, kun tuli tämä Mortal Kombat 2, niin se oli aikamoinen pudotus. Se on sitten taas aika korkealla meikäläisen niin kuin top 100 huonoimmat leffat listalla. Että siinä mielessä ymmärrän kyllä, jos joku on sitä mieltä, että tämä leffa ei todellakaan kuulu top 100 elokuvan joukkoon, mutta hei, tämä on meikäläisen oma lista, niin mulla on tämmöinen mielipide tästä asiasta. Ymmärrän, jos jollain muulla ei tätä mielipidettä ole. Kun mä otan ton leffan käteen, niin mä kuulen mun päässäni saman tien huudon Mortal Kombat, ja se teemakappale alkaa soimaan mun päässä, ja hei, mitä mä oon sanonut, mun sisäinen joku nuori Ossi herää henkiin tai jotain vastaavaa, ja on silleen, että tää on vitun kova. Ja hei, Christopher Lambertin näyttelystä olen aina nauttinut, ja tässä se on kyllä parhaimmillaan sitä. I don't think so. No sitten mennään varmasti monenkin katsojen mielestä vähän ehkä laadukkaampaan tavaraan, ja listan sieltä 99 löytyy semmoinen elokuva kuin Telemarkin sankarit. Mun mielestä hieno, ehkä aliarvostettukin sotaelokuva, Kirk Douglasin tähdittämä sellainen. Elokuvahan kertoo siis norjalaisista sissitaistelijoista ja sitten brittien erikoisjoukkojen laskuvarjo jostain jääkäreistä tyyliin, jotka sitten tekevät tämmöisen, tai yrittivät tehdä tämmöisen sabotaasi-iskun natsien miehittämään Norjaan tämmöiselle tehtaalle, missä sitten natsit valmistavat raskasta vettä. Ja sitä raskasta vettä sitten tarvitaan näihin atomi-ydinpommeihin, mitä he sitten yrittävät valmistaa kilpaa Yhdysvaltojen ja neuvostoliittolaisten kanssa silloin toisen maailmansodan aikana. Mutta jos et ole nähnyt kyseistä elokuvaa, niin tämä on mun mielestä niinku, mä tykkään näistä vanhemmista sotaelokuvista, ja tämä on mun mielestä oikeasti niinku parhaimmistoa vanhoista sotaleffoista, ja tämä on ollut semmoinen kans nuorena nähnyt tämän, ja tämä on semmoinen niinku, että siis kun puhuin siitä, että tällä listalla ei ole yhtään Godzilla-elokuvaa, niin mun on pakko sanoa, että toi elokuva on parempi kuin yksikään Godzilla-elokuva. Sitten mennään listan siellä 98, ja sieltä löytyy tämmöinen uusiseelantilainen filmi kuin Quiet Earth. Suomeksihan tämä kantaa nimeään Huomisen tuska. Ja tässä periaatteessa juonesta ei vitti ihan hirveästi sanoa, ettei spoilaa, mutta siis silleen lyhkäisyydessään meillä on päähenkilö, joka herää sitten hotellihuoneesta, ja tämmöinen muistaakseni ammatiltaan myyntimies tai joku vakuutusmyyjä tai joku tämmöinen, mutta hän herää sitten hotellihuoneesta ja huomaa, että kaupungin kadut on ihan tyhjiä ja missään ei tunnu näkyvän ketään, eikä hän saa yhteyttä kenenkään ihmisiin. Ja sitten hän tajuaa samalla, että niin kuin kaupunki ja asuintalot näyttää semmoiselta, ja itse asiassa liikennekin näyttää jopa semmoiselta, että ihan kun ihmiset olisi hävinnyt vain sormia napsauttamalla, että ikään kuin monella olisi jäänyt kaikkea niin kuin tekemistä juuri kesken, niin kuin esimerkiksi vaikka vedenkeitin jäänyt pannulle tai pannu, missä on keitetty kuumaa vettä niin, tai kiehutettu vettä, niin se on jäänyt liedelle ja niin edespäin, tämmöisiä juttuja. Tässä sitten tämä elokuvan päähenkilö tekee tietenkin sen,
mitä jokainen, tai aika moni meistä varmaan tekisi tuommoisen tilanteen sattuessa, että elää siinä kuvitelmassa, että missään ei ole ketään. No, hän sitten tietysti muuttaa isoon kartanoon ja hommaa itselleen kaikki pelit ja pensselit ja sitten julistaa itsensä maailman diktaattoriksi. Ja tälle, ja no, sitten tämä päähenkilö ajautuu niinku hulluuden partaalle, kunnes hän sitten törmää kahteen muuhun elossa olevaan ihmiseen. Ja yhdessä he alkavat sitten miettimään ja pohtimaan, että minkä takia täältä on ihmiset kadonnut ja minkä takia juuri he ovat jääneet sitten sinne maan päälle. Mä en ehkä lähtisi tässä kehuu mitään niinku välttämättä kuvaustyyliä tai mitään muuta semmoista, että tota niin, tää on vaan niinku juoneltaan mun mielestä hyvä leffa ja tää näyttää semmoiselta niinku halvalta elokuvalta. Niinku, se kuulostaa ehkä vähän väärä sanavalinta, mutta semmonen ei näytä miltään ison budjetin elokuvalta, mutta siis tää on mun mielestä loistava elokuva ja tää kyllä kannattaa jokaisen katsoa, että ehkä mä en pysty tällä, kun tää on mun oma persoonallista, niin mä en pysty ihan kaikkia leffoja suosittelemaan, mutta ainakin tätä mä suosittelen. Sitten mennään listan sijalle 97. Ja sieltä löytyy tämmöinen very notorious elokuva kuin American Beauty. Kyllä. Tää on semmonen elokuva, minkä mä oon nähnyt hyvin hyvin nuorena myöskin. Quiet Earth on itse asiassa ainoa elokuva tähän mennessä listalla, mitä mä en ole nähnyt nuorena. Mutta American Beauty, se on ollut mulle semmoinen aika nostalginen elokuva. Se ehkä jollain tavalla, ehkä niin kuin, mä näin sen silloin, kun mä olin vähän niin kuin tulossa teini-ikään ja niin poispäin. Ja tykkäsin siitä silloin ehkä tämmöisten niin kuin nuorta ihmistä puhuttelevien aiheiden takia, mutta on kyllä vanhempana löytänyt kyllä tästä kanssa paljon niin kuin hyvää ja semmoista niin kuin mielenkiintoista settiä ja muutakin. Kuten esimerkiksi ehkä nuorempana Kevin Spaceyn näyttelemän päähahmon 50 ikäkriisiä, niin sitä ehkä nuorilla ei tajunnut, mutta kyllä se vanhempana tälleen nyt sitten tajuaa. Vaikka en ole itse vielä kyllä 50, että siihen on vielä 18 vuotta matkaa, mutta mut joka tapauksessa tämä leffa on sitten taas nykypäivänä taas tippunut sitten niin kun vähän niin kuin se sit on, kyllä mä sitä arvostan sitä elokuvaa yhä edelleen, mutta se ei ole enää niin kova juttu, mitä se on ollut mulle aikaisemmin, että mä oon ehkä aikaisemmin aika pitkälti katsonut nostalgia lasien läpi tätä leffaa ja siis nyt kun mä otin nostalgialasit niin sanotusti pois, tää on silti hyvä leffa vielä kyllä, mutta ei niin hyvä, mitä tää on mulle ollut aikaisemmin. Ja joo, tiedän, että Kevin Spacey on nykypäivänä hyvin no-no tyyppi sen takia, koska hän teki kaikkia hirveyksiä ja muuta tällaista, mutta mä en ole niitä halunnut yhdistää koskaan näihin, jos joku näyttelijä tai muusikko tai joku on tehnyt jotain vastaavaa, niin mä en ole halunnut yhdistää heidän sitä niin kuin työtään niin kuin musiikin tai elokuvien saralla sit niihin heidän siviilielämän tekoihin, että on paljon ihmisiä, joista voi sanoa niin kuin artisteja, että siviilielämässä ihan täys sika, mutta helvetin hyvää musiikkia tekee. Ja niin poispäin, että en ole lähtenyt poikotoimaan mitenkään Kevin Spaceyn niin kuin elokuvia. Hän ei nyt kuulu mun sille ehtoihin suosikki tai niin kuin näyttelijöihin, mutta tässä leffassa Kevin Spacey on kyllä hyvä ja vieläkin pystyn siitä hänen roolisuorituksestaan nauttimaan, vaikka hän nyt sattuisi olemaan siviilissä mitä tahansa. Mutta tätä leffa nyt on vaikea lähteä selittämään, mä rupean silleen, tässä on yksi perhe, siis tässä on niin kuin Kevin Spacey on perheen isä ja sitten hänellä on vaimo ja tytär ja jokaisen perheenjäsenen elämä muuttuu jollain tavalla radikaalista ja heillä on jokaisella omat ongelmansa ja he eivät oikein tule toimeen keskenään ja siinä sitten käsitellään tätä. Tämä on mun mielestä semmoista draama-elokuvaa, mikä on mun mielestä niin kuin hyvä, että se niin kuin menee aika syvällekin tonne niin kuin eri aiheissa ja tämmöistä draama-elokuvaa mä tykkään katsoa. Sitten me päästään listan sijalle 96. Ja sieltä löytyy Bruce Lee-elokuva nimeltä Way of the Dragon. Ja tää on ehdottomasti mun suosikki Bruce Lee-elokuvia, kun se tällä listalla on.
Ja mä voin spoilata sen verran, että tää on paras Bruce Lee-leffa, mitä mä oon nähnyt. Ja se tarkoittaa siis sitä, että tällä listalla ei ole enempää Bruce Lee-elokuvia. Valitan kaikille koville Bruce Lee-faneille. Olen itsekin kyllä Bruce Lee-fani, mutta mä tein tän nyt rankalla kädellä tämän listan, niin nyt kävi näin. Ehkä Bruce Lee tulee haudan takaa vetämään mua turpaa yhdessä kaverinsa Chuck Norrisin kanssa, en tiedä. Mutta moni saattaa aina vähän niinku kysyäkin, että minkä takia Weave the Dragon on sun suosikki Bruce Lee-elokuva. Niin hei, mulla on yksi peruste sille. Ja jos te ette sitä perustelua ymmärrä, niin sit se on voi. Ja se mun perustelu on se, että hei, Bruce Lee, Kolosseumi, Chuck Norris ottaa yhteen. That's it. Se on tän leffan niin kuin se kohokohta. Tykkään kyllä muutenkin tästä leffasta. Bruce Leehan näyttelee tämmöstä kiinalaista, yllättäen kiinalaista ukkoa, joka menee sitten Roomaan muuttaa sukulaistensa luo. Hänen sukulaisilla on tämmöinen ravintola ja hän menee sinne sitten auttamaan sukulaisia. Ja sitten ilkeä paikallinen mafiaporukka sitten ahdistelee näitä ja pyytelee suojelurahoja. Ja tämähän ei Bruce Leelle käy sitten. Ja Bruce Lee sitten pistää mafialle kapuloita rattaisiin. Ja tässä mä oon tykännyt aina tosi paljon siitä. Siellä semmoisella kujalla se nunchaku-kohtaus. Se on niin kuin aivan huikea. Mennään listan sijalle 95. Sieltä löytyy komedia-elokuva nimeltä Spaceballs. Mä olen ollut nuoresta asti Mel Brooks-fani, dikkari. Mä näin ensimmäisen Mel Brooks-elokuvan, kun mä olin joku 15 vanha, 16 vanha. Ja se oli mieletön maailman historia. Siitä mä rakastuin Mel Brooksin työhön ja kädenjälkeen heti. Sitten kun mä katsoin Spaceballsin, niin mä olin silleen, että jumalauta, tää on kova. Mitä mä voisin sanoa? Tää on kyllä hölmö elokuva, hölmö Star Wars -parodia. Mut mä tykkään tosi paljon. Mel Brooks vetää tässä hyvän tuplaroolin. Sitten tässä on Bill Pullman, John Candy, Daphne Zuniga ja ehdottomasti Rick Moranis loistavana Dark Helmettinä, elikkä no tämmöisenä Darth Vader-kopiona, liika isoinen kypärineen. Siis tämä elokuva on vaan siis pelkkää täyttä hulluttelua, crazy komediaa. Ja kyllä aina kun mä niinku Mel Brooksia kattelen, niin kyllä kaikki tommoset niinku Heime lennetään ja Mies ja alaston ase-elokuvat, ne jää vaan kakkoseksi. Everybody got that? Et mä oon aina tykännyt näistä Mel Brooksin filmeistä. Suurin osa Mel Brooksin filmeistä, mitä mä oon kattonut, niin ne on ihan täyttä kultaa. On sit pari poikkeusta, mistä ehkä en niin kuin oo sitä mieltä, että ne on ihan täydellisiä mestariteoksia, mutta jos et ole yhtäkään Mel Brooks-elokuvaa koskaan kattonut, niin nyt olisi ehkä sen aika. Sitten päästään listan siellä 94. Ja sieltä löytyy Sam Raimin elokuva nimeltään Quick and the Dead, eli tämmönen kostovestern, missä Sharon Stone näyttelee pyssysankaria, naispuolista sellaista yllättäen, jolla on sitten pieniä kalavelkoja Gene Hackmanin näyttelemän hahmon kanssa. Ja Sharon Stone sitten päättää kostaa Gene Hackmanille, ja mikä sen parempi paikka kuin tämmöinen revolveri, pistooli, kaksintaistelu, turnaus, mihin sitten voi osallistua ja niin sanotusti laillisesti sitten niin kuin päästä toisen hengiltä. Ja tässä on mun mielestä hyvät näyttelijät, siis muutenkin. Okei, Russell Crowe näyttelee tämmöistä vankia. Leonardo DiCaprio näyttelee nuorta tämmöistä uhmakasta pyssysankaria, joka haluaa vaan olla lännen nopein vetäjä. Ja tästä juonesta, tai tästä leffan juonesta, tästä mun on turha lähteä lätisee sen enempää. Tässä on pieniä spoilereita ja sitten just se, että tämä leffa on hyvin pitkälti kaksin taistelu sen turnauksen ympärille sijoittuvaa hommaa. Bruce Campbellkin oli tässä jossain leikatuissa kohtauksissa, mutta niin kuin tuo äskeinen sana varmaan paljasti, niin Bruce Campbell valitettavasti leikattiin tästä elokuvasta pois sitten kokonaan. Hänen joku pieni roolinsa sitten, mikä hänellä oli, mutta tässä leffassa näkyy kyllä Sam Raimin kädenjälki. Ja oon tykännyt aina siitä. Ja hei, tämmöset Western Duel Tournament -leffat, niin nämä on aika vähissä. Mä en oo ainakaan nähnyt niin kuin
mitään muuta tämän kaltaista elokuvaa. On tietysti sit, on jotain näitä leffoja, mikä sitten saattaa keskittyä jonkun yhden kaksintaistelun ympärille, mutta kuitenkin. Sitten mennään listan sijalle 93, ja sieltä meiltä löytyy loistava Dan O'Bannonin elokuva nimeltä Return of the Living Dead. Elikkä samana vuonnahan ilmestyy, eli 85, ilmestyy George A. Romeron Day of the Dead, ja sitten löytyy, tai ilmestyy sitten tämä Reanimator, Brian Usnan leffa. Eli tämähän tarkoitti sitä, että se oli aika hyvä vuosi zombie-elokuville. Mutta nämä kaikki zombie-elokuvat oli niinku hyvin tämmöisiä niinku erilaisia sinä vuonna, että jos Romero teki niinku hänen niinku itsensä luomaa tämmöistä tavallista zombityyliä, eli tämmöisiä hitaasti laahustavia eläviä kuolleita, joita voi ampua sitten päähän ja tappaa ne sitä kautta, tai tuhoamalla aivot. Mutta nämä sitten Reanimator ja Return of the Living Dead, nämä oli vähän erilaisia, ja sanotaan näin, että ehkä Return of the Living Dead toi jotain mun mielestä niin kuin erilaista siihen zombien genreen, että tässähän esimerkiksi nämä zombit on just niin kuin tämmöisiä eläviä kuolleita, joita ei nyt saa tapettua niin kuin irrottamalla pään tai ampumalla niitä päähän, että tässä niin kuin jokainen ruumiin osa jatkaa omaa itsenäistä elämäänsä, jos vaikka nyt zombilta käden katkaisee, niin se käsikin jatkaa sitten elävien ihmisten ahdistelua. Eli tässä leffassa nämä zombit on niin kuin oikeasti tosi aito uhka. Eli ne on sinänsä niin kuin voitettavissa, mutta käytännössä tässä leffassa niin kuin nämä kaikki päähenkilöt, kun ne yrittää tuhota nämä zombit, niin ne vaan tekee asiat vaan pahemmaksi ja pahemmaksi. Loppupeleissä nämä päätyy sitten ruumishuoneella polttamaan näitä zombien ruumiita, mutta se aiheuttaa sitten semmoisen ikävän happosateen, se höyry sitten, mikä niistä zombien ruumista lähtee, ja totta kai tämä happosade sitten langettuu hautausmaan päälle, ja sitten niitä tulee vaan lisää niitä eläviä kuolleita. Mutta joo, tässäkin leffassa oli semmoista just hauskaa juttua, että tiedätkö sen leffan Night of the Living Dead, että sehän ei ollut fiktiota, että sehän oli ihan tosi tapahtumiin perustuvaa juttua. Jos ette ole nähnyt elokuvaa alkuperäisellä punk-soundtrackilla, niin katsokaa ihmeessä sillä, jos saatte käsiin jostakin. Suosittelen kovasti. Sitten mennään listan sijalle 92, ja sieltä löytyy Francis Ford Coppola-klassikko Kummisetä. Ja nyt mä tiedän, että siellä on monet varmasti erittäin ehkä raivoissaankin jopa siitä, että miten voi olla Kummisetä-elokuva tämmöisellä listalla näin alhaalla. No minäpä selitän. Mä oon aina tykännyt kyllä Kummisetä ykkösestä ja kakkosesta. Kolmonen on vähän enemmän semmonen... Tiedättekö? Mutta mulla on alkanut tässä viime vuosien aikana niin kuin kiinnostus hiipumaan enemmän noihin Kummisetä-elokuviin. Mä oon ehkä niin kuin tykästynyt enemmän sitten muihin elokuviin, jotka kertoo järjestäytyneestä rikollisuudesta. Joka tapauksessa... Ensimmäinen Kummisetä-elokuva on meikäläisen mielestä klassikko yhä tänäkin päivänä. Ja tykkään siitä elokuvasta kovasti, mutta en kuitenkaan niin kovasti, että tämä olisi ihan tuolla listan kärkipäässä. On se nyt kuitenkin, kyllä se nyt jostain kertoo, että elokuva pääsee meikäläisen top 100 niin kuin elokuvat listalle. Ja mulle oikeastaan niin kuin Marlon Brando on aina tehnyt Kummisedän. Onhan nyt niin kuin Al Pacinotkin ja Robert De Niro on ollut hyviä näissä niin kuin elokuvasarjoissa, tai tässä elokuvasarjassa, mutta joka tapauksessa kuitenkin, niin Marlon Brando on ollut se the main guy. Ja vaikka tykkään molemmista kahdesta aikaista Kummisetä leffasta, niin silti tämä nyt on niin kuin mun mielestä ylivoimaisesti parempi leffa. Tämä leffa tuskin hirveästi esittelyä kaipaa. Mun on varmaan turha lähteä näitä juonikuvioita tässä selittämään, tai alustamaan ylipäätänsä tätä. Ja jos et sä ole nähnyt tätä leffa, niin miksi? Mä kysyn vaan, miksi et sä oon nähnyt tässä leffaa. Sitten mennään tämän videon ensimmäisen osan viimeiseen elokuvaan listan sijalle 91. Ja voi pojat, kun sieltä löytyy varmasti taas semmonen elokuva, mikä saa joidenkin katsojien rattaat rohisemaan ja pahasti. Ja tämä elokuva on siis Halloween 3. Halloween 3
on mun ehdottomia suosikki Halloween franchisen elokuvia. Ja tää on ainoa Halloween elokuva, mikä ei sisällä Michael Myersia. Ja siinä varmaan onkin yksi iso syy sille, että miksi tää on mun niin kun, niitä suosikkeja, koska tää on ainoa niin kun, uniikki idea niin kun, alkuperäisen idean lisäksi tässä elokuvasarjassa. Eli silloin joskus Halloween kakkosen jälkeen, niin tosiaan John Carpenter ja oliko sitten Mustafa Akkad, tämä tuottaja, niin heillä oli vähän semmoinen idea, tai ainakin Carpenterilla oli semmoinen idea, että voitaisiin vaikka niin kun, viedä Halloween niin kun elokuvasarja jollain toisella tavalla eteenpäin kuin kertomalla Michael Myersista taas lisää tarinoita, koska John Carpenter oli vähän niin kuin ykkösen ja kakkosen jälkeen, tai kun kakkonen oli tehty, niin John Carpenter oli sitä mieltä, että tämä Michael Myersin tarina on niin kuin kerrottu jo. Joten Halloween 3 sai sitten ihan oman uuden tarinansa. Eli John Carpenterilla oli idea viedä tämä semmoiseksi niin kuin antologisarjaksi, elokuvasarjaksi, että joka vuoden Halloween ilmestyisi uusi Halloween elokuva, jossa olisi aina uusi tarina sitten, tämmöinen kauhuaiheinen. Mutta Michael Myers-fanit ei siitä innostuneet ja no, lopputulos oli sitten se, että niitä Halloween-leffoja, mitkä sisälsi Michael Myersin, niitä tehtiin aivan saatanasti ja niitä tehtiin niin vitusti liikaa, että se leffasarja on startattu uudelleen ja uudelleen vaikka kuinka monta kertaa. Tässä elokuvassa Tom Atkins näyttelee tämmöistä lääkäriä, jonka yövastaanotolle tulee tämmöinen hullu ja puhuva sekopääukko, joka kantaa tämmöistä Halloween-maskia kädessään. Ja sitten hänet tullaan salamurhaamaan keskellä yötä sinne sairaalaan. Ja sitten tämä salamurhaaja tappaa itsensä sitten sytyttämällä itsensä ja auton tuleen. Ja Tom Atkins sitten kiinnostuu tästä hommasta, että mitä vittua täällä niin kuin nyt oikein tapahtuu. Ja sitten hän lähtee tämän murhatun äijän tyttären kanssa sitten selvittelemään, että mistä tässä on kyse. Nämä päätyy tämmöiseen pieneen kylään ja alkaa sitten tutkimaan tämmöistä Silver Shamrock, olikohan se sen yrityksen nimi, mutta Silver Shamrock kuitenkin tekee tämmöisiä Halloween-naamareita, hyvin geneerisiä semmoisia Halloween-maskeja, mitä sitten lapsille mainostaan televisiossa ennen Halloweenia. Ja sitten pikkuhiljaa tämä parivaljakko alkaa pääsemään pahan Conald Cochranin jäljille, että mitkä hänen vicious planit sitten on näiden Halloween-maskien suhteen. Ja on kuullut paljon kommentteja siitäkin, että Halloween 3 on automaattisesti paskaa, kun sinne on Michael Myers, mutta tämä on mun mielestä oikeasti solid, hyvä leffa. Tässä on hyvät musat. Carpenter on tehnyt tähän hyvät biisit. Ja niin. Tässä on loistava tunnelma. Tosin ei päähitä Halloween 1 tunnelmaa, mutta kuitenkin tässä on hyvä tunnelma mun mielestä. Ja kuka nyt ei tykkäisi Tom Atkinsista? Let's face it. Mutta kyllä tämä leffa varmaan parhaiten muistetaan siitä ärsyttävästä Halloween-biisistä, mikä soi siinä leffassa aika helvetin monta kertaa. Mutta tässä nyt oli ensimmäiset 10 elokuvaa meikäläisen top 100 suosikkielokuvat listasta. Eli tarkoituksena on siis tässä näitä uppailla sitten jakso jaksolta tänne YouTubeen, ja joka jaksossa mennään aina 10 leffaa eteenpäin tätä listaa. Eli näitä tämmöisiä top 10 videoita tulee tässä nyt lähiaikoina ihan ripeeseen tahtiin. Mutta mä teen tän nyt tälleen, koska mä haluan tehdä tän paremmin, mitä mä tein tän aikaisemmin, ja mä en nyt liveissä halua alkaa käymään näitä läpi. Mä koin silloin viimeksi, että se oli jollain tavalla tosi raskastakin käydä livessä niin kuin top 160 listaa läpi. Se oli jotenkin, ja montahan liveä siihenkin meni, mutta mä ajattelin, että on ehkä helpoin tehdä vaan tälleen videon muodossa. Enkä rupea tekemään mitään megamammutti-videota, niin kuin missä mä käyn ne kaikki 100 leffaa läpi kerrallaan. Joten mä annan tälle nyt niin kuin pienissä osissa teille tämän mun top 100 suosikkielokuvat listan. Mutta me nähdään hei seuraavan videon parissa, oli se sitten mikä oli, koska mulla tulee muitakin videoita tässä jossain vaiheessa. Mutta joka tapauksessa me jatketaan sitten ensi kerralla listan sieltä 90 ja siihen asti näkemiin.